Mä teen tälläin. Ei! Mä kuumottaa! Aika hyvä jälki! Ei ees sattunut! Kuinka hyvä mä oon potkii? Okei, rehellisesti Venä, missä mulla on pussi? Mun pitää tehdä... Mä voin käyttää tän oven hyödyksi harjoitteluun, kattokaas tätä. Ei vittu! Mulla on mitta hukassa. Ei kun se on tässä. Chatti, kui pitkä ile on? Mä rupeen reenaan potkiin sitä päähän. Testataan, pystyis mä potkasen sitä päähän. Kuinka pitkä ile on? 160, 155. Se ei hirveen pitkä oo. 160. 155. Laitais mä 160 tasan, se on varmaan aika reilu arvio. Tässä on se. Eli... Tässä on niinku sen pää. Okei. Mä piirrän tuohon kirjaimellisesti... Noniin. Silmät. Piirretään hiukset tähän. Ei noi hiukset meni ihan vituiksä! Mennään mä zoomaan vähän, tänne näette paremmin ton piirustuksen. Siis kattokaa! Mä tein hiukset ihan väärin. Mä korjaan nää. Boom! Mites tää saa? Jalka! Ei vittu, silloin kädekki mä unohdin. No. Boom! Tää on niinku ile. Toi on niinku ile tossa. Kattokaas tää. No miten tää unzoomaa? Kattokaa, tossa on ile. Toi legit on oikee... Ei vittu! Toi legit oikein mitten, noni. Tää on mun harjoitus, kattokaa. Toi on ile. Sit kun mä näen sen irlissä, niin mä tein näin sille. Ei, mulla on... Okei, mä venyttelen mun jalat. Mä potkasen tätä pään irti. Oot legit 170? No en oo! Miten mä olisin 170? No kato, moroille! Mä tässä reenaan. Mulla on realistinen harjoitelma tässä. Mä mittasin, toi on sun mittainen 160. Niin mä reenaan, et pystyis mä potkasen sua päähän. Okei. Toi oot sä, kuvittele. Okei, nyt lähtee. Ländäs! Okei, nyt mennään saisin mä kierrepotkulla. Mennään. Sitten tähän. Okei, mä haluan potkasta mun varpailla. Kun pakko potkasta kantapäällä. Minä yleensä mä... Riittääkään tää pituus? Okei, pitää venyttää nopeeta. Karke hakkaisut rehdissä nyrkkirysyssä, no ai hakkaisko. Karke on 2,5 metriä pitkä ja painaa 160 kiloa ja se on pelkkää lihasta. Ihan kun se ei vittu vetelis mua. Mutta tossa oot sääille. Älä ota Karkea tähän. Karke ei oo päkkää sua siinä kohtaa kun mennään kehään. Kato, me mennään kehään. Sä oot tossa, meik on tässä. Meik antaa pari hämyä. Ai vittu! Ai saatana! Oh. Vittu mun sukat lipsahti. Oh. Ai vittu mun sukat lipsahti. Mun perse osui ja polvet osu maahan. Easy V. Bro, miten sille pakko? Okei, fuck toi potkiminen.
Oh. Easy! Easy money! Kyllä niinku venyy. Kyllä venyy nää jalat, voin sanoa. Joku koputti sun oveen. Ei, se oli mä. Mä koputin tohon oveen. Mä itse asiassa koputin.